ja me ollaan siirrytty tänne kansanedustaja Merja Mäkisalo-Ropposen kanssa nyt Tero Annanollin taideteoksen äärelle, joka onkin ihan loikkaus niin kuin taide, kuvataiteen, maalauksen aivan toisenlaiselle kentälle. Tero on nyt tehnyt tällaista esittävää, pohtivaa. Tässä on vieraslajeja, siinä on mongolian kukkia ja fasaaneja, ne on tullut Aasiasta Suomeen. Ja Tero on myös käyttänyt tässä tällaista grafiittimaalareiden suosimaa akryylitussitekniikkaa, eli piirtämällä vauhdikkaasti saanut nämä kuvat tästä esille. Eli aivan toisenlainen. Ja mä epäilin, kun sä puhuit tuolla, että taide koskettaa tunnetta, niin tämä ihan varmasti koskettaa myös älyä, vai olenko minä väärässä? Joo, kyllä. Tämä on kovin toisenlainen taideteos kuin tuo edellinen. Ja mä olisin ihan halunnutkin kuulla sulta, Tero, että mikä sun viesti katsojalle on tässä. Siis tämä nyt ensimmäinen reaktio oli mulla, kun valitettavasti silloin koulussa aikoinaan, kun olisi pitänyt biologiaa opiskella, niin lintsasin kaikki tunnit, eli en tunne mitään kasveja enkä mitään eläimiä, mutta olen kyllä luontofani, eli olen oikeasti semmoinen luonto ja taide ja kulttuuri ovat minulle ne voimavarat, joista minä saan ammennettua itselleni ihan arjen työhön, niin sitä sisältöä, ja ne on todella tärkeitä asioita. Niin minä ensimmäisenä, kun tulin tähän, niin mä niin kuin katsoin tämä vaan niin kuin luontoteoksena, että tässä on kuvattu luontoa, ja mä ajattelin, että joo, että ensimmäinen mielikuva oli tosiaan se, että kun en silloin aikanaan opiskellut, niin enpä tunne noita lintujakaan, että mitä ne on, eikä mulla aavistustakaan, mikä tuo on tuo tavallaan tuo kasvi. Ja se aiheutti niinku semmoisen ristiriitaisen tunteen, koska mulla oli niinku semmoinen intuitio, kun katsoin tätä työtä, että tämä ei ole pelkkä niinku vaan, että tässä on lintuja ja kasvi, vaan mulle tuli semmoinen intuitio, että tässä on joku niinku viesti, mutta mä en saanut kiinni siitä viestistä, koska en oikeasti niinku osannut niinku ymmärtää, että tässä on vieraslajit kysymyksessä. Ja silloin, jos tämän niinku kuulee tämän, niin tähän muuttuu aivan toisenlaiseksi myöskin tämän katsominen. Tero Annanolli, kerroppas meille, mikä se viesti on. Viesti ja ytimekkästi. Niin. Se voi olla hyvin moninainen, mutta niin yleensä mun teoksissa mä lähden siitä materiaalista, eli semmoista haptisuudesta, miltä se pohja tuntuu, miltä se kuulostaa, kun mä levitän isolla lastalla pohjusteen ja lähden piirtämään. Ja yleensä se jälki ja väri, minkälaisen fiiliksen synnyttää minussa. Ja sen pohjalta mä sitten mietin, kun mä oon riikinkukkoja maalannut, tehnyt. Mietin, että nyt mä haluan tehdä fasaaneita. Kun fasaani on sellainen ainakin melkein Etelä-Suomesta Pohjois-Suomeen levinnyt kotitalojen ja pihojen semmoinen värikäs lintu, joka aina puikkelehtii johonkin pensaan kolon suojaa. Ja sitten mä ajattelin, että mikä tämän fasaanin tämmöinen etymologia on. Ja aloin sitten tutkimaan, että se on tuotu silloin 1800-luvun loppupuolella niin ensiksi kartanoin maille tämmöiseksi niin kuin jahtilinnuksi. Ja että se on vieraslaji, se on tuotu Aasiasta. Ja samoin sitten taas tämä mongolia, joka on myös meillä Suomessa esiintyvä, mutta on Aasiasta lähtöisin. Ja kun mä oon kiinnostunut Aasian kulttuurit ja tavat ja tekniikat, niin sanoin, että aha, tässä on kaksi semmoista mielenkiintoista kohdetta, että ne pitäisi jollain tavalla yhdistää. Ja sitten mulla välähti, että hei, ne voi yhdistyä myös ihan suomalaisessa, kotimaisessa puutarhassa vieraslajit. Eli toisaalta myös sitä semmoista meidän yhteiskuntaa, joka, kun ajatellaan, että meidän suomalainen yhteiskunta, niin me ollaan oltu Venäjän ja Ruotsin ja useiden valtojen alla, että kuinka hyvin se meidän kansakunta on aina ollut tässä ja asustellut. Eli tavallaan niistä vieraslajeista. Eli siinä on tämmöinen niin kuin hienovarainen kannanotto. Eli sä paljastit tuossa vähän aikaisemmin tällaista taidehistoriallista viitettä.
Mitä mieltä kansanedustaja on siitä, että onko hyvä, että tällaisia vanhoja taidehistorian teoksia nostetaan ja että niistä keskustellaan, vai onko nykytaiteella miten tärkeä asema? Joo, mun mielestä molempia tarvitaan. Ne on molemmat niin kuin tärkeitä. Että toki tarvitaan niitä ihan kuuluisia taideteoksia, jotka ovat kansallisestikin arvokkaita ja arvostettuja, mutta tarvitaan ilman muuta nykytaidetta. Ja mun mielestä se on niin kuin mielenkiintoinen näkökulma, että sieltä niistä vanhoista ja arvokkaista taideteoksista tulee niin kuin se oikeasti se, niin kuin se tavallaan intuitio tai se motiivi lähteä niin kuin tekemään uudenlaista taidetta siitä. Ja siitä tulee niin kuin erilaista, mutta se ei ole, niin kuin, ei voi sanoa, onko se huonompaa vai parempaa, se on erilaista. Ja tähänkin liittyy niin kuin paljon, kun näin kuulin sinua, niin tuli monta semmoista mieleyhtymää ja tuli mieleeni ihan tämä alkuperäinen taulu. Ja sitten niitä olisi ihan mielenkiintoista katsoa myöskin rinnakkain, että mitä ne niin kuin herättää, jos niitä katsoisikin ihan vierekkäin. Anna Nollin kohtaavien fasaanien. Niin, sähän keskustelit omien esi-isiesi kanssa. Että niin kuin tuli tämmöinen dialogi ikään kuin tähän asiaan. Taide on aina jännittävää.